Mun mielestä jokaisella on oikeus työhön ja jokaisella on myös velvollisuus tehdä työtä omien kykyjensä ja taitojensa mukaan, koska siitä työstä tämän yhteiskunnan ja ihmisten hyvinvointi kasvaa. Ja nyt musta tuntuu, että liian usein käy niin, että jos ihminen ei ole semmoinen 120-prosenttinen suuri menestyksekäs ja osaava ja kaikkea mahdollista, niin silloin käy herkästi niin, että sä tuut lyödyksi työmarkkinoiden ulkopuolelle. Ja kuitenkin jokaisella ihmisellä on aina jotain osaamista, jotain taitoja, ja jos me saadaan ne kaikki meidän yhteiseen käyttöön, niin se ihminen voi paremmin, koska työ tuo mukanaan osallisuutta. Ja se tuo tietysti myös toimeentuloa, mutta sitten yhtä lailla meidän yhteiskunta saa jokaisen ihmisen panoksen siihen, että me pystytään pitämään huolta meidän palveluista ja auttamaan ihmisiä silloin, kun ne apua tarvii. Mun mielestä menestyksen mittari ei ole euro, vaan se on ihmisen hyvä elämä. Ja nykyään tuntuu siltä, että me mitataan kaikkia rahassa ja kaikki katsotaan ikään kuin sieltä kilpailukyvyn ja taloudellisen menestyksen näkökulmasta. Ja se on tuottanut tähän yhteiskuntaan ison joukon eriarvoisuutta. Meillä on isot terveyserot, meillä on isot ja kasvavat tuloerot, meillä osa ihmisistä syrjäytyy kokonaan. Tuntuu joskus siltä, että tämä on semmoinen olet heikoin lenkki yhteiskunta, jossa vaan haetaan sitä, että miten joku voitaisiin tiputtaa. Kun mä uskon siihen, että jos me saadaan jokainen mukaan ja tämä yhteiskunta pystyy kannattelemaan, ja ottaa ihmiset mukaansa, niin silloin meidän kaikkien hyvinvointi lisääntyy. Tasa-arvossa ei ole kyse siitä, että me ollaan ikään kuin hyväntekijöitä, vaan siinä on kyse siitä, että jokaisen ihmisen potentiaali tulee täyteen käyttöön ja se voi kehittyä täyteen mittaansa. Ja siitä me hyödytään kaikki, niin se yksilö kuin koko yhteiskuntakin. No, mä uskon suomalaiseen hyvinvointivaltioon ja hyvinvointikuntaan ja siihen, että meillä on tämmöinen laaja yhteinen vastuu toisistamme. Kukaan meistä ei synnytä veronmaksajia suoraan, vaan vauvoja. Eli jokainen meistä tarvitsee joskus tätä yhteiskuntaa ja sitten taas me ollaan siellä maksajan puolella. Ja liian herkästi nykyään asetetaan vastakkain esimerkiksi lapsiperheet ja vanhukset. Mutta kyllähän tätä meidän yhteistä hyvinvointivaltiota jokainen tarvitsee tavallaan sieltä muksusta mummoon tai vauvasta vaariin, niin kuin sanotaan. Ja siinä se juju on se, että nämä on meidän yhteisiä juttuja. Eikä se, että me ikään kuin kilpaillaan keskenämme siitä, että kuka saa parempaa palvelua tai kenen tarpeisiin panostetaan. Silloin kun panostetaan kaikkien tarpeisiin, niin kaikki on myös mukana maksamassa. Mä tykkään puuhailla pihalla ja puutarhassa ja meillä on semmoinen metsäinen tontti, jossa kasvaa keväällä kaikkia mahdollisia niitä, mitä suomalaisissa metsissä kasvaa. Ja musta on aina jännä seikkailu nähdä, mitä sieltä milloinkin putkahtaa. Eli se on semmoinen villipiha, jossa voi rentoutua. Ja sit mä tykkään uppoutua kirjoihin tai kävellä metsässä.